Nyt mä kerron teille kylmää faktaa isänpäivästä. Isänpäivähän on siis pahojen pukumiesten keksintö, jonka tavoitteena on saada pienet lapset käyttämään pienet omaisuutensa isänpäivälahjoihin, kuten vaikkapa Ilkka Remeksen romaaneihin, uusiin tohveleihin tai vaikkapa sitten solmioihin. Ja juuri tällaisten tapahtumien takia mä haluan nousta barrikaadeille ja vastustaa kaikenlaisia juhlapyhiä, joissa pitää ostaa lahjoillekin muille, mut mä en saa mitään. Unohditko sä ostaa isänpäivälahjoja? Ei tässä ole mitenkään siitä kyse, vaan siis ihan siitä, että Et sä vaan voi mitään ihme barrikaadeille lähteä sen takia, että sä oot unohtunut ostaa isänpäivälahja. Tää video idea oli, että sä teet nyt isänpäivälahjan, niin mitä sä ajattelit nyt hankkia sun isälle? En mä muistanut, että et isänpäivä on joka vuosi. Mitä sä nyt hankit sun isälle? No? Rahaa. Hyvää isänpäivää. Katoha! Kiitos. Kiitos. Onks tää mun takin taskusta otettu? Oli. Moikka. Kirja. Mitä jos kirja? No se on ihan hyvä. Hyvää isänpäivää. Mä annan sulle tämmösen Haruki Muraka... Tossa. Katohaa. Kiitos. Tämähän on hyvä kirja. Mä oon tän tainnut lukea ennenkin muutama otteeseen. Tossa näkyy, tossa on toi omistuskirjoituskin on muu... Onks tää meidän kirjahyllystä tää kirja? Itse tehdyt lahjat on parasta. Ja nyt mä ajattelin tehdä tohvelit faijalle maitopurkista. No niin, tohvelit on nyt valmiit. Tonne vaan jalat sisään, niin lämmittää mukavasti varpaita. Kokeillaan, että mitäs tää toimii. Tää on ihan hirveä lahja, ei tää mene läpi. Voi. Okei, ainakin kortin mä pystyn ostamaan. Se ei paljon vaadi, eiks niin? Jaha. Pieni kortti. Aivan kamalia. En mä voi oo, ei. Mitä jos tää video ois mun lahja isälle? Hei kaikki isät, myös sinä, jolla on silmälasit, sinä, jolla on parta, sinä, joka olet kalju, ja sinä, joka olet... No, joka tapauksessa. Mä ja sun lapsesi ollaan erittäin pahoillamme siitä, että tänäkin vuonna me unohdettiin isänpäivä totaalisesti. Mut se ei kuitenkaan merkki siitä, etteikö me, tai siis minä, tai siis sun lapsi, rakastettais sua todella paljon. Sä kannoit mua sun mahassa 9 kuukautta. Ja nyt on mun vuoro kantaa sua. Ja sun lapsen vuoro kantaa sua. Ja mun vuoro kantaa... Mä ja sun lapsi ollaan susta todella ylpeitä. Ja vaikka meistä joka päivä sulle kerrotakaan, niin... Se on ihan totta. Me tykätään susta. Ja sun lapsi tykkää susta ja mä tykkään... Tai siis, mä tykkään... Oi p***a. Sä oot tärkeä ja hyvä ihminen. Ja... Tähän loppuun mä haluaisin toivottaa sulle todella hyvää isänpäivää. Sä oot tärkeä ja mä rakastan sua. Nyt tosta tuli vähän semmonen fiilis, että sä tunnustat vaan rakkauden jollekin random faijalle. Oikeesti? Ja. Voi